Morjesta. Hyvää huomenta vaan kaikille. Tänään on maanantai, elokuun ensimmäinen päivä. Kello on vähän valtiaralla hiukan yli 9. Todella kaunis ilma. Tänään täytyy lähteä vähän koeajamaan ja näyttämään hiukan nakkilaa tälle mun uudelle hankinnalleni. Mä oon nyt tällä hetkellä mun Paljulandiassani. Ja mä asensin jo avopataa tää visiiri. Tää voi joskus olla tarpeellinen, ettei se oo ihan turhaakin. Mut ei mitään. Otetaan vielä uikkari ja pyyhke. Uikkarit ja pyyhe mukaan. Ja lähdetään kattoo, mitä mulla on tuolla etupihalla. Moni on varmaan huomannut, että mulla on tuossa riumpin lisäksi ollut pihassa myöskin 2 Fiatia. 500 Fiatia. Ja toinen on punainen, toinen on musta. Musta on tällä hetkellä liikenteessä, mutta punainen on pihalla. Niin sen kaveriksi. Sopiiko lainkaan tämmönen vehi? Eli mä rupeen söpöilee tästä lähtien ja rupeen matkustelee työmatkakelit tuollaisella hiljaisella skootterilla. Kaikilla tiedokset, tää ei kuitenkaan ole mikään mopomalli, vaan täys moottoripyörä. Elikkä 2,5 Vespa. Kulkee palamatkaa alta minuutin. Ja vähän pitemmällekin. Kulkee ihan pelkillä hajuilla, nelitahtinen. 2006 vuosimalli. Mä laitoin tuo etuvisiiri nyt tohon noin tällä kertaa vielä aamusti nyt tohon paikalleen ja kokeile vähän, minkälaisia ilmavirtauksia se tuo tohon päin pläsiä. Voi olla, että se lähtee siitä pois. Joo. Mä lähden nyt vähän ajelemaan. Katsellaan, mitä saadaan aikaiseksi. Lyödään siuka kaveria käyntiin nyt tässä. Siinä me käydä pötköttä. Ei lainkaan hullummat nyt. Mä pistän kypärä päähän ja lähden ajelemaan. Silloin ensimmäisellä koeajolla eilen, kun mä tätä kävin katsomassa. Ja se siipasee sen vauhdin niin tosi helposti. Vespassa niin tuo kiihtyvyys on niinku
vaivatonta ja helppoa. Ja se ottaa se 80-90 kilometriä tunnissakin niin tosi vaivattomasti ja nopeasti ilman se isompia punnertamisia. Ja mikä makeinta tietysti, hiljaisuus, rauhallisuus on siinä yksi iso plussa, mutta kyllä tuo etuvisiiri, niin se ei tuo muuta kuin kaikki viimat tähän päin pläsiin, että se varmaan lähtee vaan pois siitä, koska sitten tämä visiiri kyllä liittää sen, mitä se tarvitsee. Joo, jatketaan matkaa. Nakkilasta mä päräytin tän Harjavalla padolle. Aavistuksen se nytkytteli tuossa matkalla sitten kun oli pakettiauto hidasteli siinä edessä kävelyvauhtiin, niin tää sammu. Tähän lii. Mut pisti uudestaan käyntiin, niin ihan normisti käy. Tämähän on tämmönen ensimmäinen kunnollinen koeaju, että tietää vähän mitä se oikein tekee ja millai se on. Mutta kyllä nyt ainakin käydä pötköttää ihan nätisti. Kyllä, ei muuta kuin kilometrejä taakse vaan, niin saadaan luottoa aikaa. Mä laitoin GoPro rintavaljaisiin, niin saadaan hiukan ajovideoonkin sit helpommin. Tosta peilaa hyvin, millainen viritelmä tää nyt oikein on. Joo, tämmönen viritelmä. Lyödään rallihanskat käteen ja lähdetään jatkamaan koeajoa. Tähän on pirun helppo nousta kyytiin. Ei tuota minkäännäköisiä temppuja. Ei tarvitse potkia ylös eikä alas, kun suhauttaa jalat tuossa välistä. Aha. Sitten Koirakorve tiellä katsotaan vähän Vespan soratie käyttäytymistä. Lähdetään tonne päryyttelemään tätä hienoa soratietä. Tää on tosi makea tie. Kyllä, tässä jo lyhyellä pätkällä niin voi sanoa, että on niinku kevyt ja ketterä, sit kun se on hiljainen, niin eihän se
vauhtikaan tunnu niin kuin miltään, kun kurkkaa mittariin ja mutka tulee sit melko lujaa vastaan, niin sitten huomaa, että kyllä sitä vauhtia on. Kyllä oikein kiva peli. Mä rupeen tähän pikkuhiljaa rakastumaan ja saa varmaan sitten se riumppiäärä jo vähemmällä käytöllä. Ehkä. Ei kai. Joo, katsotaan nyt. Joo, jatketaan matkaa. Vuodelta 2006 33 000 ajettu, niin eihän se ihan virheetön ole. Eli täällä ohjauslaitteistossa täältä on lohjennut tämmönen muovipalane, ja nyt kun tuolla ajeli sitten tuolla Montuilla sorarallia niin sanotusti, nämä muoviosat. Tässä on vähän niin kuin irti ja huonossa hapessa. Niin eivät pysy paikallaan. Pieni lohkeema tossa noin ja tollain. Täytyy niillä jotakin keksiä jossain vaiheessa. Nyt tähän mulla on kuningasteippiä. No ei, jäsari ei ole, mutta sähkäriteippiä. Urautetaan vähän tohon noin kiinni. Tän Leineperi on rakennettu kalaporta. Kalatie. Leineperi ruukki on hieno. Hieno paikka, täällä on aina kiva hengailla. Näkyykö kaloja? Ei nyt näy. Jatketaan matkaa. Vespa on pelannut sitten Harjavallan reissun jälkeen niin tosi hyvin, että siellä Harjavallassa se vähän jotakin pyki, mutta sen jälkeen on toiminut täydellisesti. Olisikohan ollut vähän kylmänä sitten vielä. Mä otin
uikkarit silloin mukaan ja tota noin, reissuun. Ja mä olen nyt täällä Porin kirjurin luodossa. Monta hyvää retkeä tehty tuossa noin monessakin paikkaa. Ja tota noin, mä heitän kamppeet tonno ja otan uikkarit pöljyyseen ja menen uimarannalle. Mä huomasin, että mä oon vähän ylipukeutunut. Tässä Vespassahan on lämpömittarikin. Näyttää nimittäin 25 astetta. Joo. Takki meni tohon tollain. Meneekö pata? Katsotaan. Sen mä huomasin, että ei tommonen normikokoinen kypärä. Ei se menekään ton sillain sitten kiinni. Mut tässä on tämmönen kypärälukko kyllä sitten tuolla. On sellaiset koukut, mihin saa kaksi kypärää. Molemmin puoli saa sitten yhden kypärä, niin kyllä se tossa pysyy. Joo. Lähdetään, otetaan simmarit mukaan ja lähdetään. Vielä on vähän opettelemista se mopetissa. Rattilukkoon menee vastikkoon käännetty tuolla ja käppyrää tuo sarvet sivuun. Joo. Mennään uimaan. Siinä on taustalla uusinta porilaista Jyrki Kankaan muistomerkki. Tälle kesälle on vielä käymättä Kirriluoto sekä Pori maauimalla. Pyytärissä ollaan jo käyty uimassa tälle kesälle, mutta onhan kesää vielä jäljellä. Tänään korkataan tämä Kirriluodon uimaranta. Nyt on vielä sen verran aikaista, että nurmikentällä ei ole vielä kovinkaan paljon porukkaa. Kello ei ole vielä 11. Ja lämmintä on jo vaikka kuinka. Täytyy mennä pulahtaa. Noin vaan hedettiin suitsait suikkelaa, uikkarit jalkaa ja mennään veteen. Vesiraja on ylitetty. Ihan sopiva virkistävää vettä. Kyllä. Kirriluodon uimaranta. Kokemäen joki. Ei lainkaan pöllömpi uimapaikka. Kyllä tänne saatiin hellepäivä tänne Poriinkin. Kelpas Vespalla koeajaa, lenkkiä. Mä ajattelin, että ei tullut lenkaa kylmä kyllä missään vaiheessa. Mä olin vähän ylipukeutunut varmaankin. Mä lähdin niin aikaisin. Mulla oli se mun uusi australialainen sainti ajotakki ja Rikha ajohousut, prätkähousut, kamppeet täydelliset. Kyllä mä siinä sitten rupeekin tarkenemaan hellekelillä. Mut se täytyy kyllä sanoa, että kun mä tuossa Pori keskustassa pyöreä tuolla Vespalla, niin on sillä niin vaivatonta kyllä ajaa. Ihan sitten kyllä, että jos tota tarvitsee prätkällinen valtamäti lähtee johonkin asioille, niin kyllä se on tuo Vespa sitten, millä se asiat hoidetaan. Sillä pujottelee tuossa kaupungissa ihan niinku huvikseen ja ihan niinku tyhjää vaan ja tota noin, ei mitään, kyllä tota noin. Lälläripyörä on lälläripyörä, joo, siitä tuleekin joutumiehen lälläripyörä. Tuli semmoisesta
musiikkibiisistä jo mieleen sitten se tämäkin hetki. Moottoripyörä on moottoripyörä, skootteri on lälläripyörä, mutta on kyllä ketterä ja nopea vehje. Joo, kyllä maisema vaihtuu ja on helppo käyttää, jumalauta, on helppo käyttää. Mutta ei mitään, tää uinti on nyt sitten tehty ja samalla tää prätkä koeajovideokin, lälläripyörä koeajovideo, niin näihin tunnelmiin. Käykää uimassa. Ja jos ei muuta, niin ostakaa tommonen skootteri. Mulla on helppo sitä suositella nyt tää ensimmäisellä pikkuretkellä. Niin kyllä, kyllä. Helppo ja mukava vehi. Voi vietävä. Joo. Se on hei hei.